Hei taas. Otetaan tähän väliin nyt vähän Amigan säätämistä. Se Akon projekti on edelleen käynnissä, mutta siinä tuli niin paljon lisämuuttujia, että päätin, että nyt pidetään sen suhteen pientä taukoa. Odottelen vähän varaosia ja lisäohjeita ennen kuin jatkan sitä. Mutta puhutaan nyt hetkinen Amiga 1200 ja sama pätee itse asiassa Amiga 600 senkin. Ja niistä pahuksen kondensaattoreista. Mulla on nyt tässä tämmönen kone, jonka mä olen heikkona hetkenä luvannut antaa eteenpäin, vaikka näistä ei ikinä kannattaisi luopua, mutta kun mulla oli jo 3, niin mä ajattelin, että varmaan 2 riittää. Ja tälle ei ole tehty remonttia, niin ajattelin, että sen voisi tässä nyt tehdä ennen kuin se lähtee uudelle omistajalle. Avasin jo ruuvit, niin päästään vähän hyppäämään eteenpäin. Näytän, mistä on kysymys. Toi tuonne lattialle. Tuosta otan toi näppiksen ohto irti. Taas like, sekin laitetaan tonne. Niin tuossa on sitten kiintolevy. Ja kiintolevykelkka. Nekin otetaan pois, niin sitten me ollaan täällä emolevyllä. Tästä onkin otettu, tässähän on siis semmoinen RF-shieldi päällä, joka on tarkoitettu vaan radiohäiriöiden poistoa. Ja yleensä ensimmäinen asia, mikä tonni 12 kanssa tehdään, on se, että nakataan se pois, koska se vaikeuttaa laajentamista, eikä sitä ole mitään hyötyä. Mutta nyt meillä on tämä emppa tässä. Otan toi koppakin pois, kun sitä ei tarvita mihinkään. Ja pannaan se tonne samaan paikkaan. Nyt meillä on tämä emolevy tässä. Ja ne, mistä nyt on se ongelma sitten, on nämä tässä näin. Täällä on joukko tämmösiä pintaliitoskondensaattoreita, mikä tarkoittaa siis sitä, että ne on juotettu koneellisesti tähän niin, että on tehty noin pädeille ensin pinnat ja sitten lyöty se siihen kuumentamalla se kondensaattori. Ja tässä nyt ei näy mitään vaurioita. Nämä ei ole siis vuotanut, mutta voidaan sanoa, että kun laite on vanha, ja sitten varsinkin jos se on ollut sillä, että se on ollut vähän käyttämättä välillä, niin se on vain ajan kysymys, koska ne vuotaa. Ja lupasin nyt sitten, ennen kuin laitan tämän koneen eteenpäin, että vaihdan ne. Ja tämä on nyt semmoinen aihe, mikä mua itteenikin vähän sillä lailla ärsyttää, koska tästä on niin kuin tuolla netissä puhutaan paljon näiden kondensaattorien vaihdosta. Ja sitten yksi tiettyjen ihmisten lempiaihe on se, että esitellään sitä, kuinka joku on yrittänyt vaihtaa ne itse ja sitten on mennyt rikki ja sitten naureskellaan sille. Mä en oikein koe semmoista kauhean hedelmällisenä, mutta sen sanon kyllä, että tää homma ei ole niinku triviaali. Et jos ei tiedä mitä tekee ja ennen kaikkea jos ei ole oikeita työkaluja, niin tätä ei kannata ruveta tekemään, koska täällä on muutama paha paikka. Esimerkiksi tossa on toi TV-modulaattori, joka sinällään voisi poistaakin, ei sillä mitään tee. Mutta siinä takana on tuommoiset, ja sitten tuolla on aika ahdasta. Tuolla on pahat paikat, kun on tämä näppäimistön liitäntä ja muuta. Niin, se on niinku mahdollisuuksia rikkoa se laite. Mutta ajattelen nyt yrittää. Jos näette tämän videon, niin sitten en varmaan ole täysin epäonnistunut, koska en vitti julkaista, jos tämä menee ihan kiville. Sitä varten, että niitä passaisi vaihtaa, niin netissä myydään tämmöisiä valmiita settejä, missä on nämä kaikki vaihdettavat osat ja sitten tommonen lista vielä. Näitä on monenlaatuisia. Jos nyt sanotaan näin, että jos haluaisin hifistellä ja tämä tulisi niin kuin nimenomaan semmoiseen johonkin omaan koneeseen, mitä käyttäisin ikuisesti, niin olisi sitten tietysti katsoa tämä merkki, että esimerkiksi Panasonicin kondensaattorit on keskimäärin aika hyviä. Rubiconit ja tämmöiset. Tää on nyt tämmönen halva perussetti vaan, mikä saa. Mä tykkään tästä sen takia, että siinä ainakin semmoisessa yhdessä setissä, missä tulee Panasonicia, tulee ihan kauheen isot nämä konkat. Ja ne on aika hankala saada noille pädeille. Siellä jää tosi vähän tilaa operoida. Kun taas tää on Amiga Kitcomista tää sarja. Ja tässä on aika sillä ei helposti juotettavan kokoisia, mitä varmaan ajateltu sitäkin. Ja mä nyt sanoisin näin, että näiden laatu riittää aivan hyvin
siihen antamaan tälle koneelle kumminkin 20 vuotta lisäaikaa. Ja se mikä siinä nyt sitten tosiaan käy, jos ne pääsee vuotamaan, on se, että ne vuotaa tuohon emolle, siellä on sitä elektrolyyttiä ja se syövyttää ja sieltä lähtee sitten pois ne taas linjat tuosta päältä. Ja se ei ole iloinen asia, kun tuossakin katsotte, tuossa on ihan lähellä on paljon piirejä. Sitten kun ne vuotaa tuohon noin, niin käy vähän rumasti. Mutta että päästään niihin käsiksi, niin pitää nyt ensin purkaa tämä alapuoli. Ja tämän mä olen yleensä jättänyt omiin koneisiin paikalleen, koska tämä antaa niin kuin tukevuutta ja sitten se helpottaa sen kiinnittämistä sinne koteloon, sen levyn. Niin puretaan toi alapuoli tuosta nyt pois ensin. Katsotaan ensin joku työkalu, millä saadaan avattua noita. Joo, nämä pitää ensin avata tästä. Nämä lähtee periaatteessa tämmöisellä 5 millin hylsyllä. Ja nämä ei ole millään tavalla lujasti kiinni, että jollakin pihdin nurkallakin on monesti vääntänyt. Se on jopa parempi sikäli, että tuossa on muutama, mikä on aika tiukasti, on vaikea saada toi työkalu tuonne, kun se menee, mutta joutuu vähän vääntelemään. Esimerkiksi tuossa on aika tiukalla, se ei tahan mennä sinne sen ympärille oikein. No, palataan siihen kohtaan, otetaan nämä helpommat ensin. No, nyt on niin, että on liian paksu tuo työkalu, pitää etsiä pihdit noihin muutamiin, että saadaan ne auki. Etsin pihteen ja löysin tämmöisen söpön pienen jakoavaimen. Näillähän se nyt pitäisi käydä oikein hyvin, eikä edes välttämättä mene soikeeksi noin. Ja nyt tosiaan näillähän on niinku kaksoisrooli tässä, että paitsi että ne tosiaan toimii vastakappaleina sitten, kun siinä liittimessä on ne ruuvit, millä voi kiinnittää sen, niin sitten nämä myös sitoo tämän kiinni tähän runkoon. Ja kun sanottu, niin on makuasia, että pitääkö näitä kiinni vai ei, mutta itse olen pitänyt. Mutta sen sijaan sitä yläkanttaa ei enää, koska se voi vaikeuttaa elämää joka suhteessa. Ja näytän syönkin kohta, mutta viimeistä reunimaista ei tarvitse ottaa irti, koska se itse asiassa ei ole tässä emolevyssä kiinni, vaan se on tuommoinen erillinen liittimensä. Jännä ominaisuus näissä tonni 200 emolevyissä. Eli tässä niin osassa näistä, mä en muista revisionumeroita tarkkaan, niin osassa näistä on sellainen pieni tytärkortti tässä rinnalla, missä toi ykkösportti, siis toi hiiriportti kautta ensimmäinen joystickportti on. Mutta sitten näissä osassa on vaan tämmönen lattakaapeli tässä. Tässä sen saa ihan helposti pois. Ja nyt meillä on sitten purettuna ja voidaan vaan nyppästä se tuolta irti. Ja nyt sitten huomatkaa se, että jos aiotte laittaa takaisin tämän metallilevyn, niin tässä on tämmöinen muovi välissä. Sitä ei todellakaan kannata unohtaa sieltä pois, koska sitten tulee hienosti toimintasavut pois sieltä, jos sen tekee.
nyt sitten päästään vähän katsomaan tätä emoa, eli siellä on muutama on tämmönen emo läpi juotettu konkka, niitä on 4 kappaletta ja sitten on 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tämä vähän vaihtelee revision mukaan, mutta tässä on nyt 14 tuommoista pintaliitoskonkkaa. Ja no otetaan ensin noin niin sanotut through holeit pois tuosta ja siihen tietysti käytetään taas tätä Hakkon ihmevehjettä. No joo, nyt mulla on 400 astetta tässä. Se on melkein yläkanttiin, koska nämä 1200 emot on vähän semmosia, mutta mä otan nyt sen takia, että se tapahtuu niin kuin nopeasti se sulattaminen. Saattaisi 350 riittää, mutta mä oon tehnyt tänne 400, eikä se ole rikkonut. Joten nyt sitten tuosta. Tosiaan samalla mä otan kiinni tältä toiselta puolelta ja vähän sitä koitan heilutella, että se tulisi nyt. Nyt se lähteekin. Sieltä tuli ensimmäinen, katsotaan millain reijät nätisti. Tuohon ei tarvinna mitään ihmeellistä tehdä, että saadaan uusi laitetta. Ensimmäinen on irti. Katsotaan missä se on se seuraava. Sitten kolme muuta läpi emon onkin tuolla. Katsotaan ihan huvikseen mikä tää oli. Tää oli 470 mikronen. Ne on onneksi tuossa listassa kaikki, että mitä pitää laittaa minnekin. Toinenkin tuli ihan nätisti pois. Pari vielä tuolta. Tuossa pitää tulla vähän tarkkana. Siinä on noita pari pintaliitosvastusta aika lähellä tätä toista. Otan ensin tämän. Sekin lähti ihan ok. Reikäkin siisti, että saa uuden. Muutenhan sitä pitäisi sitten vähän tuollainen piikki, millä mä oon niitä vähän avannut sitten, jos joku joskus sinne jää.
Noin, siinä viimeinen. Sekin tuli ihan ok. Toi reikä saattaa olla pikkusen, voi olla, että tarvitsee vähän sitä avartaa, mutta noin, ja tätä ei nyt tätä pistoolia ei tarvita enempää tässä hommassa. Katon ton yhden reijän vähän isommaksi, mä otan piikin tosta. Näin käy joskus, kun se tina sitten päättääkin jäähtyä uudestaan. Tässäkin syytä olla varovainen, ettei rikoa noita folioita. Ja niinkin voi tietysti tehdä, että koittaa vaan sillä uuden konkan jalalla tuolta työntää toiselta puolelta ja sitten sulattelee sitä siitä ympäriltä. Kyllä sen yleensä sillaikin saa, mutta on sen verran monta kertaa tehnyt, että suunnilleen jo tässä vaiheessa tiedän, mikä se ongelma tulee olemaan, niin yritän poistaa. Mä luulen, että toi on nyt ok. Sitten se alkaa se varsinainen offensiivi. Tosiaan tuo edellinen vaihehan on tehtävissä periaatteessa perustyökaluillakin. Noita nyt pystyy melkein millä vaan vaihtamaan perustommosia läpi levyn elkoja. Mutta nyt sitten nämä pintaliitoskonkat on vähän vaikeimmat. Mä poistan tuosta toi näppäimistöliitin, on tämmöinen hassu puristusliitin. Mä otan sen pois sen takia, että nyt se jättää mulle vähän enemmän työtilaa tonne. Tuosta toi on silti vähän hankala, mutta toi nyt kuitenkin helpottaa sitä. Hyvä puoli tässä on se, että näin niin kuin näkyy, niin näin on nytkään ihan kaikki suorassa. Ja ne ei tuoleen kaikki suorassa sen jälkeen, kun ne on vaihtanut. Tuossa on nyt järkevää miettiä sillä lailla tuota työjärjestystä täällä etenkin, koska nämä vähän niin kuin blokkaa toisiaan, että menee tuosta poistaa tonne päin ensin ja sitten lähtee juottelemaan sieltä takaisin. Ja netissä löytyy semmoinen sanolla A1200 capacitor map. Se on ihan fiksu ottaa tähän auki. Tai sitten voi mennä tuonne Big Book of Amiga Hardwareen ja avata sieltä sen HiResi-kuvan siitä oman, täältä näkyy tämä revisio, niin siitä oman emolevinsa revisiosta, niin siitä näkee ne. Tässä on muutamia killereitä sen suhteen, että nämä on eri päin nämä konkat, kun luulisi. Esimerkiksi tuossa on kaksi alekkain, niin toi miinus on tuossa ensimmäisessä oikealle, toisessa vasemmalle, niin on todella syytä laittaa oikein päin. Tässäkin taas yksi vaihtoehto ottaa kännykkäkuva ja sitten tihrustella sitä. Nyt sitten mä käytän tässä nyt erikoistyökalua. Eli mulla on nyt täällä tässä juotusasemassa kiinni tämä tämmöiset kuumapihdit. Ja tässä on nyt, näin on vielä kuumat, sen takia mä poistan tuolta noita roskia. Tässä on nyt sitten näitä näkemyseroja, että miten tätä tehdään. Jotkut tekee niin, että ne laittaa semmoista suojateippiä tuonne ja sitten käyttää kuumailmaa pisteenä. Ja sitten toiset tekee niin, että ne rikkoo sen konkan tuosta noin ja sitten vääntää ne jalat irti samalla kolvilla lämmittäen. Olen nyt todennut, että mä osaan tehdä tämän parhaiten näillä kuumapihdeillä. Ja siinä on nyt niin kuin pointtina siis se, että mitä mä teen, niin lämmitän, hain sen tuossa niin kuin molemmin puolin niin konkkaa, sitten sulatan molemmilta puolilta ja puristan yhteen ja nostan. Tällä mä saan näistä 90%. Tuolla on muutama vaikea paikka. Tostakin vielä tulee, mutta esimerkiksi tuolta alta se ei tule tällä tavalla sen takia, että toi ottaisi kiinni tuohon modulaattoriin. Mä en nyt halua tästä koneesta modulaattoria poistaa. Niin siltä mä otan niin, että mä lämmitän jalkaa ja rikon sen konkan tuohon ympärille. Jotkut tekee niin, että ne vääntää. Sitä mä en tee itse, koska näissä on iso riski. Nämä pädit ei ole kauhean lujaa kiinni. Ja se saattaa se pädin nousta sieltä.
saattaa olla, että se nousee tässä sitten huolimatta, vaikka kuinka varovainen yrittäisi olla. Mutta tota, sillä ainakin saa sen. Ja sitten se on viheriäinen yrittää korjata. Yritän viimeisellä saakka välttää sitä, mutta sen kyllä teen, että noissa vaikeissa paikoissa niin leikkaan sivuleikkureilla sen kondensaattorin rikki ja sitten tota, lämmitän niitä jalkoja yksi kerrallaan ja nostan sen pois sieltä. Mutta tota, no, laitetaan lämpiämään ja katsotaan mitä tapahtuu. Mä otan ensin ne pois, jotka mä saan näillä pihdeillä. Ja nyt ennen kuin mä rupean tekemään mitään, niin mä otan tota, taas tätä juoksutetta ja lutraan sitä tänne emolle sen takia, että se sitten saa ton juoksemaan paremmin ton tinan silloinkin, kun se sitä lämmitetään, vaikka se on sitä tinaa, mikä siinä emolla on, niin sitten ei ole haittaa. Muutenkaan niin juoksutetta ei kannata säästellä näissä hommissa, se vaan helpottaa sitä omaa työtä. Kohta päästään vähän kokeilemaan, että miten tämä onnistuu. Mä otan tosiaan noi ns. helpot nyt ensin pois. Noin, nyt on 350 astetta. Ja tota, tämä on suhteellisen kuumottava homma, vaikka mä oon monta kertaa tämän tehnyt. Ja sillä lailla mielestäni jollain lailla hallitsenkin. Niin, kyllä tässä sanotaan näin, että tämän oppii oikeastaan vaan niin kuin rikkomalla kerran jotain. Sen takia ei kannata aloittaa sitä harjoittelua näillä Amiga-empoilla, kun ne on katoava luonnonvara. Mutta nyt mä yritän tuosta ottaa pois. Katsotaan, mä yrittäisin ehkä vähän niin, että se jopa näkyisi jollain tavalla. Voi olla vaikeeta. Katsotaan. Tässä on tärkeää se, että saa ne molemmat samaan aikaan siihen levylle, että se lähtisi niin kuin lämpiämään molemmilta puolilta. Tuossa on huono juotos, se ei todella vähällä tinalla otettu ja mä en nyt pääse sinne oikein lämmittämään. Jotain tapahtuu, mutta tapahtuuko oikeita asioita? Kyllä, noin. Sitten lähti nyt ensimmäinen. Kuulette ritinää, niin se on etupäässä sitä juoksutetta, minkä laitoin, ja sitten on toissijaisesti se on tuon konkan muovikuorta. Toinen, eikä vieläkään noussut pädi. Se on aina semmoinen pieni uloshengityksen kohta, kun saa sen sitten niin, ettei se pädi nouse. Se on niin kuin tosiaan hyvin oleellista se, että saisi sen tasaisesti molemmilta puolilta lämpiämään niin, että se tina sulaisi molemmin puolin ja silloin optimaalisessa tapauksessa sen pystyy nostamaan vaan sitten pois. Katson, että oliko tuossa jotain pientä, en mä usko, että tuo vuotoa, se on vaan muuten jäänyt siihen. Jätetään tuosta. Noin. Jos näyttää siltä, että ei hermostuta, voin vakuuttaa, että se on pelkkää illuusiota, kyllä hermostuttaa. Tämä on ärsyttävää hommaa, josta en niin kuin pidä ollenkaan, mutta todennut, että jos en minä näitä teen, niin ei niitä sitten tee kukaan. Jonkun on pakko opetella. Niin kalliiksi aina lähettää se johonkin ja sitten sohlata sen postin kanssa ja odotella, että koska joku ehtisi ja ehtiikö sen nyt. Se on sama kuin etit kunnollista automaalaria tai jotain, että ne joilla on taito, niin niillä on sitten semmoiset työtilausmäärät, että eihän niitä saa kiinni koskaan. Ja sitten on myös sitä, että on vaan luonteeltaan semmoinen, että
How hard can it be? Tässä tapauksessa it can be fairly hard. Mutta tämä, että on jotain niin kuin oikean työkalun kaltaista, niin se auttaa kyllä paljon. Tämä tekee tästä niin kuin jollain tavalla mahdollista, sitten varsinkin kun on opetellut käyttämään tätä, että miten se lämmitetään. Ja että ei mene niin kuin yli laidan ton lämpötilankaan kanssa, vaan pitää sen siinä 350. Se riittää tähän kyllä. On pahassa paikkaa toi toinen audioliitin, ei mielellään sohasisi sinne. Ja toi yksi helppo jäljellä vissiin. Se on tuossa etureunassa, nyt mun käsi peittää tän kameralta, mutta pahoittelen sitä. Ei tässäkin tulee toi, että toi kantaa toi. Ottaa tonne mun rullaattorin reunaan kiinni. Tää saattaa vielä tulla tällä systeemillä. Ei ehkä tuu se. Käännetään noi pihdit vähän vinoon. Tää on niin paljon helpompaa kuin se, että pitäis lämmittää jalka kerrallaan, että mä yritän viimeiseen saakka tätä. En kuitenkaan siihen saakka, että tulee vahinko. Joo, ei se tuu. Pitää ottaa toisella menetelmällä. Eli sammutetaan toi. Sama koskee tuota tuolla ihan sen takia, että siinä on vähän naftisti tiloja. Helppo sulattaa toi, niin kuin näette tuosta, niin tuolla on vähän liian vähän tilaa. Ja jos aivan onnistus menee tuosta, toi saattaisi tulla tuolta. Kokeillaan toi vielä, jos toi tulisi tuolta toi toinen audiokonkka. Siinä pitää olla ihan älyttömän tarkkana, ettei teriko tuota näppisliitintä. Mä uitan sinne tuota fluksia lisää, sillä vaan niinku toi lämmittää takaisin. Että se lähti sitten juoksettua heti. Mä näytän sen toisen systeemin noihin kahteen muuhun. Täytyy itsekin olla supertarkkana, että tässä on niinku todella pienet virhemarginaalit ton kanssa, ja sitten vielä pitäisi saada se tina sulamaan. Sitten mielletään sillä, että se ei otas noin. Joo, vähän sohasin tuohon. Pari karvaa lähti tuosta, mutta täytyy sanoa, että on todella pienet vahingot verrattuna siihen, että mitä olisi voinut tapahtua. Joo. Ja nyt sitten vaihdetaan toi toinen kärki. Sammutan ton ja pistän sen tuonne jäähtymään. Ja vaihdan ton normaalin kärjen. Sitten taas, kun työpöytä on normaalissa siisteydessä, niin katon, että toi toinen kärki ei ole missään huonosti. Se on klassinen se, että kasannut jotain tavaraa siihen päälle ja sitten navauttaa sen käyntiin, niin sitten se iloisesti sulattaa jotain. Noin se lämpiää siellä. Eli nyt meillä on niin kuin jäljellä tässä irrotusvaiheessa noin kaksi. Ja niin mä aion nyt mennä sillä lailla, että mä koitan ensin nostaa jalka kerrallaan, ja sitten jos se ei nouse, niin sitten mä rikon sen.
rikon sen konkan siihen emulle, koska niin kuin sanottu, niin näillähän ei ole mitään virkaa enää, kun ne otetaan pois, ne on roskaa. Ja kaikista tärkeintä on se, että saa suojeltua tämän emolevyn, että siihen ei tule mitään vammaa. Ja mä otan pihdit tuohon avuksi ja yritän auttaa sitä sieltä irti samalla kun mä sulatan tuota. Jotain tapahtuu, mutta toi on nyt sulaa, mutta toinen puoli ei ole. Sitten kun mä lämmitän tämän toisen puolen, niin toi toinen tietenkin jäähtyy. Ja tosiaan en halua vääntää niin, että laittaisin rasitusta tuohon pädille, koska ne hajoaa muutenkin tarpeeksi herkästi. Nyt toi on pikkusen irti tuolta. Tässä nyt kun vielä olen, niin teen tuota toistakin vähän. No, sinne on helpompi mennä, kun olen ottanut tän ekan pois. Toi on jo melkein irti toi eka. Toinen jalka on irti. Joo, nyt se jo melkein lähtee. Huhu. Siinäkin säästyttiin vaurioilta, ei tullut mitään. Pädit on olemassa. Noin. Se pienen palan tuolta. Ai kun se otti vaan sitä pinnassa olutta tinaa. Eli kyllä toi kontakti on edelleen tuolla olemassa. Ehkä ei tarvi mennä siihen rikkomiseen, kun sekä nyt ei aina niin hyvää tee noille. Tai ehkä tarviikin. Noin, lähtihän sekin sieltä. Taas minkä kuntoisia ne on. Näyttäisi ihan hyvältä. Ei tullut siis mitään vaurioita. Sitä mitä mä tarkoitan sillä pädin nousemisella on siis se, että tosta lähtee kokonaan toi hopeavärinen kohta irti. Se on ihan omanlaisensa tunne sitten, kun sen saa tehtyä. Nimittäin harmituksen tunne. Mutta nyt tässä selvittiin puhtain paperein. Ja nyt sitten on lähestymistapoja siihen paljon, mitä voisi tehdä. Nämä pädit kannattaa periaatteessa niin kuin putsailla. Nyt tässä jäi mun mielestä tosi vähän mitään tuonne pohjalle. Mutta periaatteessa olisi ihan hyvä, että ottaisi imusukkaa ja vetäisi kaikki vielä ihan kuivaksi. Saattaa olla, että lämmitän vielä ton toisen imurin ja painelen tuosta ainakin ne, missä on enemmän sitä jäljellä.
Mutta voidaan kokonaisuutena sanoa, että tämä on nyt hyväkuntoinen levy sen takia, että tässä ei ole mitään, mikään näistä konkista ei ollut vuotanut. Ja se on tietysti just se hetki, jolloin tämä pitää tehdäkin tämä homma, koska siinä vaiheessa, kun se on, ne on vuotanut, niin sitten se on vähän niin kuin myöhäistä. Että sitten joutuu joka tapauksessa niihin siivoushommiin, taas joutuu neutraloimaan ja sitten ehkä rakentelemaan niitä pädejä uudestaan. Ja se on semmoista hommaa, niin kuin, että en oikein kunnolla saa sitä onnistumaan. Että käytännössä sitten teen niin, että jos vaikka tuosta nyt olisi noussut ylös toi alusta, niin sitten mä olisin katsonut, että okei, se menee tuonne tuon konkan tuohon jalkaan ja olisin vetänyt sitten vaan piuhan tuosta tonne, koska on myös tosiaan mahdollista ja moni tekeekin, löytyy YouTubestakin videoita, että ne leikkaa kuparista tuohon noin uuden palasen, kiinnittää sen siihen ja sitten juottaa sen kiinni. On tosi hyvän näköistä hommaa, mutta aika hieno mekaanista. Ei todellakaan aloittelijalle. Joo, tämä meni nyt hyvin. Mä oon ihan tyytyväinen. Ei tullut mitään vaurioita. Putsaillaan, katsotaan noin, onko tarpeen. Mun mielestä ei ole välttämättä edes tarpeen nyt tehdä mitään erityistä imurointikierrosta näille. Tuolla on jokuisia paikkoja, jotka ehkä voisi käydä katsomassa. Ja sitten ruvetaan katselemaan niitä uusia. Mutta tämä on semmoista hommaa, että tämä kannattaa tehdä niin kuin NS-virkkuna. Ja mä oon tässä nyt tehnyt aika pitkään. Niin nyt jätän tämän yöksi tähän pöydälle ja jatketaan aamulla tästä.